tervetuloa Maarian matkaan. Tässä pari viikkoa sitten monien somefiidissä varmaan vilisi niitä MeToo-hashtageja. Ainakin mun somefiidissä niitä oli harvinaisen paljon. Ja siis tämä kampanjahan liittyi siihen, että monet aluksi ehkä se keskittyi enemmän naisten kokemuksiin, mutta sitten mä ainakin huomasin mun omassa fiidissä, että moni käänsi sen ihan niin kuin ihmisyyteen liittyväksi, että poisti siitä sen sukupuolittuneisuuden. Eli että ne, jotka jako sen fiidissä sen Me Too, niin kertoi, että heitä oli jossain vaiheessa heidän elämää seksuaalisesti ahdisteltu tai sitten oli ollut kyse ihan päälle karkauksesta. Että ihan seksuaalisesta väkivallasta. Mä muistan, että kun mä näin tän ensimmäisen kerran mun ystävän fiidissä, niin jotenkin ensimmäinen reaktio mulla oli, että onpas mä onnekas, kun mä oon välttänyt ton. Ja sit seuraava ajatus jotenkin oli, että odotas vähän. Ja sit mä olin, että enpäs ookaan. Että kyllähän niitä sitten alkoi tulee sinne verkkokalvoille niitä tapauksia. Ja sitten sen jälkeen seuraava ajatus mulla oli, että mutta olenpas minä onnekas, kun minua ei ole esimerkiksi raiskattu. Että jotenkin tuli sellainen olo, että on niin kuin onnekas, että kyse on ollut ainoastaan seksuaalisesta ahdistelusta, eikä sitten siitä, että mut olisi esimerkiksi raiskattu tai yritetty raiskata. Ja sitten kun mä pohdin sitä pienen aikaa tätä mun ajatuksen juoksua, niin sehän on aika surullinen. Että ensimmäinen ajatus on just, että eihän tää koske mua. Ja seuraava on, että kyllähän itse asiassa koskeekin. Ja sitten on, että no mutta minun pitää olla tyytyväinen ja kokea oloni tosi onnekkaaksi, että mun on kohdistunut ainoastaan semmoista niin sanottua lievää koskettelua. Ja semmoisia epämukavia tilanteita. Ja se oli ihan mielenkiintoinen kampanja, koska sitten tietenkin ystävien kesken puhuttiin asioista, mitä me oltiin koettu. Ja samaten sosiaalisessa mediassa ympäriinsä naiset ja miehet keskusteli asiasta. Ja enimmäksi mä koin, että se kampanja oli todella hyvä, että se ehkä alleviivasi ja toi näkyville sen, että kuinka laajasta ilmiöstä on kyse. Että moni ilmaski, että tämä on nyt vaan tämmöinen asia, mikä on arkipäivästynyt ja normalisoitunut, että mäkin siinä pohdin, että onko tässä nyt kyse jonkunlaisesta asiasta, mikä kuuluu jokaisen naisen elämänpolulle. Ja sitten ehkä vielä niin kuin yleisesti ihmisen elämänpolulle tavalla tai toisella. Ja mä toivon, että asianlaita ei ole niin, mutta toisaalta mun on todella vaikeaa keksiä ihmistä niin kuin mun lähipiiristä, jo tätä asiaa ei tavalla tai toisella koskettaisi. Että ainakin sanotaan, että ihmisten kanssa keskustellessa, niin on kyllä todella harvoja ne tapaukset, jotka sanoo, että heitä esimerkiksi ei ole koskaan kosketettu tavalla, jota he ei olisi halunnut. Tai että heitä olisi kosketettu ja he ei olisi halunnut sitä, että se olisi ollut ihan tämmöinen epämieluisa ja asia, jota he ei missään nimessä olisi halunnut, mutta se olisi tapahtunut joka tapauksessa. Että heidät olisi asetettu semmoiseen tilanteeseen jossain vaiheessa heidän elämän aikana, niin on kyllä todella harvassa ne ihmiset. Ja se on todella surullista mun mielestä. Mutta sitten mä olen myös pohtia sitä siltä kantilta, että vaikka tämä on näin yleinen ilmiö, joka koskettaa kaikkia tavalla tai toisella, melkein kaikkia, niin ei se tarkoita, että sen täytyy olla sitä tulevaisuudessa. Et
mä aloin pohtia, että jos tämä nyt liittyy jonkunlaiseen tämmöiseen kulttuuriin, mihin nivoutuu kontrolli ja vallankäyttö ja niin kuin jotenkin sen paikan osoittaminen ja näin, niin kyllähän se on myös sellainen kulttuuri, jonka pystyy muuttamaan. Niin se toi semmoista aitoa, ainakin niin kuin lämpöä ja toivekkuutta muhun, että kyllähän tällaisia asioita voi muuttaa ja tehdä toisin. Se ei ole helppoa, mutta se on ihan täysin mahdollista. Ja se oli mulle aika jotenkin vaikea, kun aika paljon puhuttiin siitä, että alun perin mun mielestä se ilmaisu taisi jotenkin liittyä just, että jokainen nainen, ja puhuttiin naisista, joihin on kohdistunut tämmöistä käytöstä ja kohtelua, niin aika nopeasti moni muututtua piirissä muutti sen sosiaalisessa mediassaan ihmiseksi, mikä on mun mielestä todella hyvä asia, mutta toisaalta seksuaalinen ahdistelu on asia, mikä koskee niin naisia kuin miehiä, että kaikki voi joutua sen kohteeksi. Mutta en mä usko, että kukaan sitä kiistää, että se on yleisemmin kohdistuu naisiin ja yleisemmin ehkä tekijänä on mies kuin toisinpäin tai oikeastaan miten päin tahansa. Että se on ehkä se yleisin asetelma, että uhrina on nainen tai sellaiseksi itsensä kokeva ja tekijänä on mies tai sellaiseksi itsensä kokeva. Niin se on ehkä vähän se lähtöasetelma, että siinä mielessä mähän täysin ymmärrän sen kampanjan, missä oli ajatuksena, että kaikki naiset, jotka on kokenut tätä, niin vähän astuisi eteen päin, jotta se ilmiön valtavuus tulisi hyvin esille. Mutta mun mielestä tässä kampanjassa on myös hyvä se, että eihän se, että joku ei sosiaalisessa mediassa on osallistunut tähän kampanjaan ja alleviivannut tätä ilmiötä ja sen laajuutta, niin eihän se tarkoita, etteikö hän olisi kokenut jotakin, mutta hänellä on ihan täysi oikeus olla osallistumatta, jos hän haluaa. Kyse on kuitenkin hyvin semmoisista latautuneista asioista ja niihin usein liittyy aika paljon häpeää ja erinäköisiä tuntemuksia ja kipeitä muistoja ja kaikkea mahdollista. Mutta moni osallistui ja hyvä niin, että kyllähän se ylitti uutiskynnyksen ja sen jälkeen on myös ylittänyt uutiskynnyksen ehkä semmoiset tapaukset, missä on ollut tekijä, joka on vuosikausia kohdellut muita ihmisiä semmoisella tavalla, mikä ei ole millään tavalla oikein, niin nyt sitten heistäkin keskustellaan avoimemmin. Mutta tämä kysymys on, ja aihepiiri on valtavan vaikea, ja itse ainakin sitä aika paljon mietin ja kirjoittelin siitä, ja puhuin ystävien kanssa. Ja mietin myös sitä, että mä muun muassa kävin ulkoiluttamassa mun perheen koiraa tässä viikonloppuna. Ja menin sitten iltalenkille sen koiran kanssa. Ja oli todella kylmä ja pimeä ilta. Ja mä sitten ajattelin, että mä en tiedä minkä takia, mutta että mennään tuon vanhan hautausmaan kautta. Ja mentiin sitten semmoisen hautausmaan kautta ja koiran kanssa sitten käveltiin siellä. Niin kyllähän mä aina silloin tällöin, aina jos oli joku rasahdus, niin kyllähän mä katoin taakse päin. Ja olin vähän niin kuin koko ajan varuillani ja tarkkailin mun ympäristöä. Ja heti jos mä näin jotain vähäkään niin kuin itsestäni niin kuin epäilyttävää, niin sitten mä huomasin, että mun koko keho jännitty. Ja se ei ollut mikään kauhean niin kuin rentouttava lenkki, että sitä aika äkkiä mä sitten sanoin meidän koiralle, että nyt että ehkä mennään jonnekin, missä on vähän parempi katuvalaistus. Että
mä aika usein tykkään kävellä hautausmailla. Ja niissä on jotakin mun mielestä semmoista rauhoittavaa, mutta tää nyt ei ehkä kuulunut niihin keisseihin. Siellä oli sen sijaan nyt vähän jotain uhkaavaa. Mutta mä mietin sitten myöhemmin, että mitä mä pelkäsin, että mikä niinku aiheutti musta sen pelon. Niin ei se liittynyt mihinkään yliluonnolliseen. Vainajat harvemmin satuttaa ihmisiä. Ei se oikeastaan liittynyt siihen, että mä pelkäsin, että mut ryöstettäisiin tai vaikka en mä tiedä, että mut yritettäisiin murhata. Vaan mä huomasin, että mun pelko liittyy semmoiseen tiettyyn seksuaaliseen väkivaltaan. Että mä pelkäsin, että joku käy muhun kiinni ja raahaa mut puskaan ja raiskaa mut siellä. Tai lähtee seuraamaan ja aiheuttaa mussa semmoisia epämiellyttäviä tuntemuksia. Ja vaikka mä tiedän, että todennäköisyys näin tapahtuu on erittäin pieni, niin mä luulen, että tämä liittyy semmoiseen tarinan kerrontaan ja uhkakuvien luontiin ja huolenpitoon, mikä on seurannut mua koko elämän. Että mä oon aina huomannut sen, että sitten siitä, että mä vaikka kävelen iltaisin ja öisin yksin kaupungilla, niin siitä ollaan eri lailla huolissaan kuin esimerkiksi siitä, että joku miespuolinen kävelee yksin kaupungilla. Hänellä on sitten ehkä eri uhkakuvia ja semmoisia pelkoja, huolenaiheita mielessä, mutta mulla on nämä sitten omat, ja mä kyllä väittäisin, että aika vahvasti on sukupuolittuneita. Että se, mitä pienestä saakka on saanut kuulla, että täytyy olla varovainen, ja sitten teini-ikäisenä, kun alkoi olla illalla yksin, niin siinä oli semmoinen tietty sävy ja semmoinen tietty ajatus taustalla, mikä ei esimerkiksi mun mielestä aina koskettanut, tai oikeastaan ei juuri ollenkaan koskettanut miespuolisia. Tai no poikia, mä sitten poikia ehkä silloin teini-ikäisinä. Mutta siihen liittyy semmoinen kokonainen ehkä kulttuuri, missä on koko ajan sanottu, että pitää olla varovainen tai voi tapahtua pahoja asioita, että joku voi vaikka just, että metsä on pelottava paikka ja sitten miettii, että mitä siellä metsässä pelkää, niin itse asiassa aika harvoin mun mielestä ihmiset on sanonut, että he ehkä pelkää susia tai karhuja, ainakaan siis lähellä noin kasvukeskuksia, vaan että se liittyy sitten nivoutuu ihmisiin ja miehiin. Ja mä luulen, että tämä on erittäin ikävää kaikille, niin naisille kuin miehille tai siis kaikille ihmisille. Mä joskus mietin, että miltä se mahtaa tuntua joutua siihen tilanteeseen, että näkee, että toinen pitää sua uhkaavana sun oman sukupuolen takia. Mä en ole koskaan joutunut siihen, koska mä oon kukaan ei varmaan ikinä pitänyt mua uhkaavana. Mä oon aina ollut ihan jotain muuta. Mun niin, että mä luulen, että tämä kulttuuri on ehkä semmoinen, että jotain pitäisi tehdä. Ja yksi, mihin mä oon kiinnittänyt huomiota, on, että semmoiset kommentit, mitä tämä kampanja, tämä Me Too-kampanja sai aikaiseksi, niin jotkut niistä mun mielestä reaktioista oli jännittäviä. Ne oli aika mielenkiintoisia. Osittain sanottiin, että no, että eikö sitä nyt ketään saa enää pyytää ulos, ja eikö saa muka enää pokata missään baarissa, että jos ei halua pelata näillä säännöillä, niin sitten kannattaa jäädä kotiin. Että ei sitten tule ollenkaan, että jääkää naiset kotiin, jos elämä on noin vaikeeta. Ja toinen vähän jännittävä reaktio oli, että naisten pitäisi semmoisissa tilanteissa, kun joku niin kuin rikkoo sitä heidän fyysistä koskemattomuutta, niin pitäisi niin kuin väkivallalla ratkaista se tilanne, että pitäisi niin kuin lyödä tai potkasta haaroväliin sitä tekijää. Ja vaikka mä niin kuin tavallaan ymmärrän, mistä tämä kumpuaa, nämä reaktiot, näitä mä siis näin jonkun verran, niin musta tässä ehkä yritetään ratkaista ongelmaa jonkunlaisilla vanhoilla, niin kuin, vanhoilla menetelmillä, jotka ei ole osoittautunut kauhean toimiviksi. Et ne on ehkä sen niin kuin miesten maailman
aikaisemmin hyödyntämiä menetelmiä, nykyaikanakin hyödyntämiä menetelmiä, eli joko ehkä eristäydytään, ja jos ei tykätä pelin säännöistä, niin ei mennä sit mukaan, tai sit turvaudutaan väkivaltaan. Et mä mietin, että voisiko sitä luoda vähän uusia sääntöjä, ja niin kuin jotain uutta, koska nämä ei oikein toiminut. Että semmoinen niin kuin passiivisuus ja väkivalta, mitä on aikaisemmin näkynyt meidän yhteiskunnassa, niin mä en koe, että se on johtanut kauhean hyvin asioihin. Että jos tämä on se tapa, millä perinteisesti on ratkaistu ongelmat, ja nyt tässä tilanteessa MeToo-kampanja parissa, niin pitäisi myös toimia samoin. Ehkä sen sijaan pitäisi löytää uusia tapoja. Ja mä oon ilolla seurannut semmoista tiettyä ehkä naisten voimaantumista tässä viime aikoina, mihin myös tämä MeToo-kampanja liittyy hyvin vahvasti. Että naiset jotenkin on löytämässä ehkä semmoista omanlaista uutta tapaa olla ja toimia. Ja se ei ihan täysin ehkä mukaudu niihin vanhoihin muotteihin. Ja mä esimerkiksi huomaan sen siitä semmoisesta tietystä kyseenalaistamisen kulttuurista ja semmoisesta niin kuin oman uniikin toimintamallin löytämisestä, mitä aika monet naiset mun ympärillä on tekemässä. Että on ollut todella paljon, on keskitytty semmoiseen itsensä löytämiseen ja ehkä myös jollakin tavalla sen naiseuden ja samalla sen ihmisyyden löytämiseen, että mitä se tarkoittaa itselle, meille tällä hetkellä. Ja se on mun ympärillä johtanut aivan upeisiin, rohkeisiin, erilaisiin tapoihin elää ja tehdä asioita. Ja siis totta kai tämä koskettaa ihan sukupuolesta riippumatta kaikkia. Mutta ehkä naisilla, koska meillä on tämmöinen historiallinen ehkä rooli, että me ollaan oltu alistettuja ja kontrollialaisia ja muut on ulkopuolelta päättänyt, että miten meidän kuuluu käyttäytyä. Ja mä luulen, että se on aiheuttanut monille hyvin paljon ristiriitaisia tunteita ja ongelmia. Ja ei ole ehkä päässyt ihan täysin hyödyntämään sitä omaa uniikkia potentiaalia, mitä on sisällä. Niin mä oon yhä enemmän ollut huomaavina, että mun ympärillä naiset on tehnyt sitä. Ja mun mielestä se on todella kaunista. Niin mä luulen, että myös tässä MeToo-kampanjassa ja kaikessa, mikä liittyy seksuaaliseen ahdisteluun, niin mä voisin siterata tämmöistä yhtä viisautta, minkä mä satuin lukemaan. Se oli, että the rise of the feminine within us will heal our world. Eli että se naisellisuuden nousu tai naiseuden nousu meidän sisällä parantaa meidän maailmamme. Mä luulen, että jokainen voi itse päättää, mitä se tarkoittaa juuri sulle ja mitä kaikkea se voisi pitää sisällään, mutta voisiko se olla yksi näistä ratkaisuista?